Tällä viikolla halusin aloittaa keskustelun tästä hepusta. Ja siinähän on siis Sauli Niinistö näyttää, että tämän mittainen se Mauri Pekkarinen on. Musta tuntuu, että se lähtee tohon. Kato, kohtapa alkaa Saulin vapaa-aika. Totta, se on pientä makarenaa. Eikö toi joka pariskunnallahan se, jos ollaan, niin kuin, menee myöhäiseksi ilta, sit sun pitää vetää se kivipaperisakset, että kumpi ulkoiluttaa koiraa aamulla. Paperi. Ja, sit se on silleen, että hirveä krapula, kato, ei tärise yhtään.